No niin, tervetuloa katsomaan tätä lyhyttä demoa OC:n ja Salesforcen välisestä integraatiosta. Eli tässä minulla ruudulla nyt on näkyvissä tämä Salesforcen perusasiakaspalvelukonsoli ja OC on tuolla taustalla hyrräämässä. Eli sitä OC:n käyttöliittymää ei tässä nyt sitten tarvitakaan ollenkaan. Tuon OC:n käyttö tapahtuu nyt sitten täällä, näkyy tämmöinen Omnichannel-valinta tässä Salesforcen käyttöliittymässä. Ja kun sitä klikkaa, niin me näemme, että nyt meidän OC:n statuskin on, että olemme koulutuksessa. Ja tuota klikkaamalla nähdään näitä eri vaihtoehtoja. Siellähän on tämmöinen online chat, et sähköposti esimerkkinä, jolloin vaikkapa, jos haluttaisiin käsitellä Salesforcen omalla chatilla ja sähköpostilla tulevia kontakteja, niin oltaisiin sitten siinä tilassa. Tai sitten täällä voi valita tällaisen olen valmiina puheluihin ja sähköposteihin. Ja tässä tapauksessa se tarkoittaa sitä, että kun tuosta valitsen noin, niin se vaihtaa itseni tuolla OC:n puolella sitten puheluihin valmiiksi ja samalla myös täällä Salesforcen puolella pystyn käsittelemään saapuvia sähköposteja, joten se on semmoinen tehokas tapa, eli sähköposteja kun käsittelee, niin samalla voi olla hyvin valmiina puheluihin ja ei tule semmoista tyhjää aikaa sitten, mutta tuosta laitetaan tuo pois näkyvistä noin ja nyt ollaan valmiina puheluihin ja sieltä sitten varmaan kohta asiakas jo soittaakin tähän palveluun. Noin, eli Matti, asiakas sieltä soittaa, vastataan hänelle tuosta noin. Hyvä. Eli tämähän suoraan sitten Salesforce haki tuosta OC:sta haetulla soittajan numeron perusteella nämä asiakastiedot tähän näkyville, tähän oikealle, eli perustiedot näkyy siinä. No sitten se myöskin samaan aikaan avasi tähän Salesforcen tällaisen uuden keissin tästä kontaktista, jotta voin suoraan tähän puhelun liittyen sitten kirjoittaa sisäisiä muistinpanoja tai laittaa vaikka sähköpostiakin. Mutta laitetaan vaikka nyt tuosta tällainen sisäinen kommentti tähän, että nyt asiakas soitti, että saapunut tavara oli vääränlainen, kysyi palautusohjeita, lähetetty sähköpostilla ohjeet. Näin. Tehdään vaikka tällainen tänne ja sitten tuosta pistän sisäisesti sen kommentin meille tiedoksi. Ja asiakas on tähän tyytyväinen. Puhelu päättyy ja sitten voidaan tuo keissi tuosta sulkea noin. Ja ollaan tässä perusnäkymässä. Ja sitten tulee sellainen tilanne, että asiakas soittaakin uudestaan tänne sarjaan vielä. Eli nyt on jäänyt siinä asiassa joku hieman vielä epäselväksi asiakkaalle. No. Jälleen tähän haetaan nämä automaattisesti asiakkaan tiedot sieltä heti. Tästä luodaan uutta keissiä tietysti, että nyt on tällainen tullut, mutta sitten asiakas sanoi, että tuossa aikaisemmin teille olin yhteydessä ja kysymys koski näitä palautustapoja. No, haluan tuosta mennä sitten katsomaan, että mitä tästä olikaan kirjoitettu sinne. Menen tuonne asiakastietoihin. Ja siellä sitten tuosta katson noita, minkälaisia keissejä siellä on ollut. Eli täältähän löytyy nyt sitten koko keissihistoria hyvin jatkossa. Katsotaan sieltä kaikista uusin. Eli tässä näkyy nyt tänään luodut keissit. Ja tuosta sitten klikataan se uusin auki. Ja tähän keissihän voi liittyä kaikenlaisia erilaisia, mutta katsotaan vaikka tuolta noin
nyt ne notesit, ja sieltä sitten löytyy tuo äskeinen tieto, eli tosiaan sille oli asiakkaalle sitten tullut vääränlainen se tavara, ja nyt voin sitten, kun on monta asiakasta tässä palvellut, tämä voi olla vaikka tietysti asiakaspalvelukollegan kirjoittama kommentti ja muuten näin tuosta, että okei, no se on asian ihan selvä, eli se on vaan vääränlainen ollut, eli asiakas vaikka nyt sitten sanoi, että no ohjeet tuli kyllä, mutta mitenkäs tämä maksutapa tästä sitten, ja rahojen palautus, niin kuinka nopeasti ne rahat saa takaisin tai muuta tällaista. No, asia tulee siinä sitten selväksi ja tällä toisella puhelu sitten, ja puhelu päättyy, ja sitten me voidaan tästä vaan sulkea nämä uusinkin keissi ja olla valmiina seuraavaan, ja laittaa vaikka itsenne tuossa, että nyt lähden tästä vaikka palaveriin noin, niin nyt ei tule sitten OC:stakaan puheluita läpi. Eli tässä oli lyhykäisyydessään tämä demo OC Salesforce-integraatiosta. Toivottavasti tästä saitte hieman kuvaa, miten tämä tapahtuu. Kiitoksia.